joku, mulle on joku sanonut, että eikö tämä terveys ole varsin kapeaa, jos nyt yritetään EU-hun mennä. Niin hyvänen aika, terveyshän on se, me ihmiset olemme perusyksikkö. Jos ei ihmisiä olisi, niin olisi täällä tietysti luontoa ja koppakuoriaisia. Eli kyllä me ihmiset olemme se yksikkö, josta kaikki lähtee. Ja silloin, jos me olemme terveitä, niin me olemme yleensä, me olemme hyvin luovia ja kestämme kaiken näköistä ulkoista painetta ja niin edelleen. Eli tällä on tosi paljon ulottuvuuksia esimerkiksi maatalouteen. Koska maatalous tuottaa ne ravinteet ja ne ravinnon, mitä me syömme. Ei ole ihan itsestään, niin kuin, ei ole sama, miten se tuotetaan. Tuotetaanko se sitä tarkoitusperää varten, että me saataisiin siitä maksimaalinen voitto? Vai tuotetaanko se sitä tarkoitusperää varten, että se on ihmiselle ravinnerikasta ja sisältää mahdollisimman hyvin ja puhtaina kaikki ne ravintoaineet, joita me tarvitsemme? Ja sellaista maataloutta meidän tulisi suosia ja miettiä, miten me se saataisiin aikaiseksi. Tässähän on niin kuin, tämä on pointti. Sitten meidän täytyy myöskin miettiä, että vaikuttaahan tämä kaikkeen, siis ihmisen terveys siihen, miten hän on niin kuin, miten hän yhteiskunnassa toimii ja on. Ja siitä esimerkiksi tämä EU:n nykyinen terveyskomissaari David Byrne, niin hän lausui aika rankkaa tekstiä ja kritiikkiä suomalaisista, ja hän sanoi, että Suomessa työkyvyttömyyseläkkeistä 40% niin se annetaan mielenterveyden niin kuin ongelmien takia. Ajatelkaa, että kaikista työkyvyttömyyseläkkeistä lähes puolet suomalaisilla on mielenterveyden takia. Eli jotain tässä on silloin hungingolla tässä meidän systeemissämme. Se on selvää, että työkyvyttömyyseläkkeelle joutuu ihmiset erinäköisten sairauksien takia, mutta että niin paljon masennuksen takia. Siis tällä on myös yhteiskunnallisia vaikutuksia tosi paljon, totta kai. Mä oon näille kaikille kertonut pienen semmoisen loppukevennyksen myöskin, niin saa mulle tämänkin jälkeen tulla kysymään, mutta mä kerron semmoisen tapauksen. Mä en ollut homeopaatti, mä olin Turun terveyskeskuslääkäri. Mulla on siellä ollut vakinainen virkakin jopa. Mä olisin voinut olla eläkevirassa ja siellä, mutta en mä halunnut, kun täytyy muutakin tehdä elämässään, niin mä sanoin itteni sitten irti. Mutta mä päivystin terveyskeskusta Turussa. Mä oon kertonut muillakin tämä jutun, minusta on niin ihana, niin hän mulle päivystelijä oli paljon itkeviä lapsipotilaita ja siunattu kiire. Ja jos joku tuntee Donald Grönruusin, se oli silloin elossa, se päivysteli mun kanssa, nopea turkulainen rääkäri, mutta hän on nyt kuollut. Ja sitten sinne mulle soitti semmoinen hyvin hauras vanha ihana naisääni ja sanoi, että tohtori, auttakaa minua, että minun sydämeni alle on pantu 2 eläintä ja nyt ne kalvaa siellä. Mä sain toisen pois sipulamaidolla, mutta nyt toinen on vielä siellä. Mä ajattelin, että voi siunattu tämäkin tähän. Ja sitten mä mietin, että kysyin pari kysymystä, ettei se nyt mikään vaarallinen sydän ja maha juttu olisi ollut. Ja tulin siihen tulokseen, että vähän semmoinen pikkusen höyrähtänyt, vähän vanhempi nainen. Ja soitin apteekkiin, että laitan nyt sitten jotakin sitruunahappoa ja kalamaksöljyä yhteen. Että tuntuu vaikuttavalta, mutta on vaaratonta. Ja jatkoin päivystystä ja kaikki oli rauhallista, kunnes pari viikkoa kului ja taas se soitti se nainen. Ja sanoi, että tohtori, auttakaa taas, se lääke oli niin hyvä ja se eläin lähti. Mutta nyt ne taas kalvaa. Ja mä sanoin, että no voi siunattu ja mieti itsekseni, että eihän tästä tule mitään, jos ne taas kalvaa. Että miten mä, kun en mä edes tiedä, mitä se lääke oli, mitä se sai, niin mistäs mä osaan sitä kirjoittaa. Ja ajattelin, että miten tästä pälkähästä päästään. Niin sitten mä keksin näppärä nuori lääkäri, että joo. Ja mä sanoin, että rouva kiltti, te sanoitte minulle, että se lähti sillä se eläin tällä lääkkeellä, että te halusitte sitä nyt lisää. Ja edellisellä kerralla te kerroitte, että te saitte sipulamaidolla sen toisen pois ja te sanoitte, että niitä on 2 pantu. Ei siellä enää ole eläimiä. Ja se oli kauhean hämmästynyt. Mä ihan kuulin, miten se hengitti, että mitäs nyt tehdään se nainen. Ja sitten se sanoi, että joo, mutta ne ehti penikoja. Eli älykkyyttä kansalaisilla kyllä riittää. Kiitoksia. Kiitos.